meidän seurataulta videota. Tässä videossa pyydetään vähän juhannusta tänä juhannuspäivä, perjantai. Ja mä olin jossain äsken uimassa, mä en enää muista missä se oli. Ja silloin niin ihana hiatalanta, hantalakai siis. Ja sit semmonen laituri. Ja sit siellä on tällä puolella ja tuolla puolella semmonen niin 4 laituri, niin voi sitten uida tosi pitkällä, mutta ei oo pakkiittämät uida. Ja laitettiin tuossa uimallasta, täytetään tuossa nyt tuota uimallasta, mennään siihen, vaan mä saunan jälkeen, mutta me otetaan täältä pihamötistä tommosia, noita vesi, noita, ei vesileluja, mutta vesi semmosia, tämmösiä vesi, tämmösiä täytettäviä hommia. Tässä on ensimmäinen, tässä on muita. Nää. Ja mä en nyt muista, mistä se on reitä. Jes, mä katson nää sitten. Noniin, mä olin tänne. Oi! Tämmösen vesiliuun homman. Ei vesi uima-allas, eitä vesipatja, vaan sinne vesiliutumpi. Vähän tuu liutumäti, mutta ei ihan liutumäti, vaan se on semmonen... No, tuot näette, semmonen missä liutaan. Ja niinku liutupatja. Tyyppinen.
hyvää juhannuspäivää taitille ja mä alan nyt päästä tonne Kumpulaan maa-uimalaan tähän videoon. Myös tulee Seijapala Mattala nyt sinne ja pidetään tuota väännettävää uimalla. Ei nyt ole tuuppelata, mutta mun äiti sitten tuvailee siellä ja myös tuota tuvallaan tuolla omalla pihalla meillä on se uima allas, niin voisin siinä vähän se tuvata ja nyt ollaan siis Mattala sinne. Nähdään sitten siellä. Tänne Tumpulaan, niin kuin näette, ja täällä on aika paljon autoja, niin kuin näette, tossa on autoja, tuo toisella puolella autoja, niin nyt me aloitetaan, että täällä on tällainen parttipaikka meille. Me laitetaan tämmöinen aika pitkä auto, että tänne saa olla ihan hyvä auton mieltä. Ei sellaisia paikkoja, mistä saa sato. Ja jos te haluatte tulla pyörällä tänne, niin tuolla on pyöräpaita, niin pyörällä tänne mahtuu ihan mihin vaan menemään, mutta ei autolla, kun näette. Vihdoinkin saatiin auto vittu säännön jälkeen. Säännön ja säännön täytyy tietävässä tuolla vähän se ja vähän se. No niin, tuolla vaihdetaan uhityä. Mun äiti jäi tuossa äsken mulle jääkin juomaan. Join sitä tuossa vähän ja mentiin uimaan jo. Nyt on vähän tämmöstä vetsistä, mutta haittaa kun se ei haittaa. Täällä on tosi hyvä. Lähdetään tuon kotiin päin. Täällä kannassa suhteessa. Minä totiin ja ei pesäydy täällä, vaan pesäydytään taas kotona. Kun mä menen pyöräilemään tänne ja nyt olen siinä. Ja minä varmaan siihen visiriutuu ja omaa, vähän omaa taas. No niin, lähti Tumpulasta pois tuolla autossa. Tää on vähän tuuma tää auto, niin me pidän vähän tää ovea auki, niin näkyy mitä lämmin ilma lähtee pois. Tää lähdetään täysille, niin täysille kun tän saan tän ilmastoinnin päälle ja ihminen auki ja niin edelleen. Ja sit lähdetään totiin päin syödään, niin mitä taapista löytyy enemmän. Siellä on tuota taavilohtoja perunaa ja yhtä toista talaa. Ja sitten yhtä toista talaa jäi, niin me lämmitetään se. Lämmitetään perunaa, lämmitetään papua, jotain talaa, pihviä, jotain tämmöistä tai tällaista, mitä voi tilata. Ja aloitetaan sillä, että laitetaan tiri päälle, ei aloiteta tirissä päälle, vaan aloitetaan, että laitetaan perunat teittymään ja sen jälkeen vasta toi tiri päälle. Tämä ilmastointi, niin toi nelonen tossa, niin täysin, että sen sai tuohon neloselle. Tai tolmoselle. Se nelonen, ei sitä tahtoa olla toi nelonen, se voi myös olla kolmonen. Myös näet tän tätä sillä, että jos haluat, ettei ole itsepäin, niin sitten tätä tonne päin, niin kuin ikkunaan päin. Näin. Tai sitten, jos olet itsepäin, niin laitetaan näin. Totiin ja oli vähän lämmin siellä Tumpulassa ja myös autossa, koska oli aurinkopaikassa, mutta sitten kun pistettiin vähän pienennystä ja ajettiin, niin sitten kyllä meni silleen. Mä otan tuolta tattilaa täällä vedellä. Vesi tiehuttuu, missä noin suola. Sitten perunoita, eli tässä on näitä perunoita, teitä. Eilen perunoita, eli tässä niin näkyy. Nää perunat, niitä on 4 kappaletta. Niin teletään tästä vielä yksi pussillinen vielä, tai tämmönen vajaa pussillinen vielä lisää. Uusia perunoita. Niitä ei tätä tuolia, eitä teittää. Ei teittää, anteeksi vaan pestä. Mulla on vesi täällä kiehumassa. Ja ollaan tänne alussa niin vähän kylmää vettä. Se ei haittaa olla kylmää vai lämmin, mutta lämmin vesi nopeutuu. Ja nyt kun se kiehuu, niin sitten kympille tai 11 vai tai taas. Ja sitten kun se kiehuu, niin pistän tähän tällaista suolaa, tämmöistä merisuolaa. Sitten se on kiehunut. Kiehaus. Merisuolaa. Mun näyttää, että tässä on suola. Tää on merisuolaa ja tää toinen on semmosin, että noitin pihvin päälle munattaa. Tää on niinku perunoita. Hyvä suola. Tätä sinne. Ei saa paljon. Ja katsotaan se. Suola on sinne.
sitten pistetään pelokset. Au, just tämä. Se. Se just, että saadaan niitä ylimäärä sinne. Täällä minun näkyy ja myös tirvi. Ja niin, avataan tämän tilistä näin. Sitten laitetaan näin. Okei. Mihin noin mä en usko? Tänne tulee se siirrys. Sitten tänne päin toisinpäin. Ja toi ala tuu toisella puolella sitä hiiliä. Ei niitä pitää. Tää totona täytee. Mä otan näin niin taas. Helppo pitää. Kyllä kun tilanne. Munaa teen. Tää on hyvä tää paikka, mitä näitä teen. Josta... Mä sinne hiiret. Täällä on hiiriä sinne. Aivan täytyy saa laittaa. Mulla on lakelliset. Saadaan tolleen niinku savuttaa. Tai se on niinku sytty. Aloitetaan töi vähän tosi lämpiä ja sitten aletaan.
tohon ja tämmönen. Tää mitä me syödään, meillä on nattia, sit meillä on semmoista vähän tulista nattia, vähän maissia, papuja, perunoita, voilla, suolalla ja vesipulilla ja sitten lohta. Ja sit kun nää näitä on lämmitetty, niin tohon pistetään suola ja voita. Syödin tossa vasta. Lohta ja sitten tommoseen jääkahvia nyt minulla. Mun pyörä on tosta, me lähdetään pyörälle mun äidin kanssa tai ei mitään silleen pitkälle lähetä. Lähetään tuonne autetylään. Siellä on semmonen yksi bändi soittamassa tänään. Tuuresta 7 tuolla ensin autetylässä, siis tuolla Vantaalla. Mennään tutelemaan vähän sitä. Ja tätä löytyy niitä pulloja ja tällaista nestet tottumassa. Ja niin edelleen. Ja sen jälkeen, kun me ollaan tultu sieltä, niin sit vaan me haetaan vähän niitä lintuhompia, uusia ja vanhoja. Katsotaan mitä on ehtiä. Ei, niin sitten, että mennään tuohon uimaan altaaseen vielä tänään. Niin, lähdetään tuohon. Mä oon nyt vaan pyörän tuosta, mutta jos pitää uupata, niin mä pysyn nyt uupata. Lähdetään tuota sinne. Älä tuu tästä bändiä tohtoon, mutta äiti pumppaa vielä. Ja nyt pumppaa lentaa sitten sieltä. Lähdetään sinne ja muuta. Heippis päässä ja en nyt tiedä, että tästä pyörätä, mutta mä haluan pitää pyörää tuo ja pyörää ja sitten menet lippistä. Mun ajetaan pyörällä tai silleen, kun mä alan siellä sitten pyörää lippistä, niin nyt se on, niin pysyy päässä. Että mulla on myös typerä päässä, että on myös typerää ja sitten on mennyt lippistä. Tuli tänne ensin autetylään ja otin niin tämmönen jäätelö. Mä en muista enää mitä tää jäätelö oli, että tämmönen detsin on päällä. Maisema hyvä. Bändi laulamaan. Tuvaan sen nyt sentä tietosta, että en tuon bändiä saa laulamaan, niin ettei sitten et tuule enää mitään. Esitys loppu ja menin tossa vessassa ja otin se hatto, että on ilmasta hattoa. Kyllä tää tässä ja kyllä sieltä tattu vähän pullot ja nesteen tautta. Ollaan täällä pullossa kyllä nesteellä ja tuntutaan pullossa sieltä edes mennä. Niin. No, ja sitten mennään uimaan taas ja vesi liukuu. Lähettiin sieltä pois ja me otan nyt tautettyllä tosta pulloa ja nyt yhden pullon rosta. Mutta tää tämän nyt vielä löytyy, mutta katsotaan täällä tänne normialue. Mä olin, olisin eilen, se oli, tein pyöräilemässä täällä. Mä löysin yhden, mutta se oli semmonen, mistä ei sanonut, se oli palliton, tai siinä ei sanonut rahaa, se oli semmonen virolainen tippu, mutta mä otin sen silti. Juu. Mutta mä oon totona, niin mä vähän uimme ja vähän vesilimme. Tämmönen video. Ja no sitten.
videolla on talppu mäisen pettuudesta ja tyttöisestä videosta. Tällä alapuolelta Jalassi Dan ja mennään sit Jalassi, jossa mä nyt tiedän, että mitä video. Ja sit on tosta lähden huomenna, eli maanantaina tonne leille ja sieltä mä tuon video. Tää video tulee maanantaina sit YouTubeen ja varmaan seuraava video on sit varmaan sieltä tullaan, niin mä lähden minä ja mun pitää ja mun äitille Turtuun, niin sieltä tulee varmaan video ja sit virossa tulee video. Mut ei ennen sitä niin hirveä mitään. Pidän tauon videosta, kuvaamisesta ja julkaisesta. Minä sitten varmaan siinä Turun videossa. Siihen asti. Heippa.